Vihko auki! Mitäs peliliikkeitä meinaat nyt tehdä Jaanan suhteen? Me ollaan oltu nykyään aika läheisissä tekemisissä. Joo, äläpä yritä. Mitä meinaat tehdä sille kansiolle? Kalle Kankaanpää rehtorin kansliaan. Ei olisi siitä Kallesta uskonut, että sortuu päihteisiin. Tietäispä ees, miksi se on vankilassa. Ne saa kertoa Oliverista ees mun parhaille kavereille. Näyttääkö siltä, että mä syrjäytyisin? Loiri! Elli! Se jostain syystä on puhunut mulle mitään siitä lähteen, kun riitanttiin. Sehän olisi kunnon sukupuolistereotypisoitia ja internalisoitua misogyniaa. Äiti sanoo, että routa porsaan kotiajaa. Kertoisitko Jaanalle sun tunteista? Ei voi ikinä tietää, milloin se on myöhäistä. Joo, joo, mä kerron sille! Mä vihaan sua! Jumaleissön, kerrankin pysyi mielenkiinto loppuun asti.